Hyvää päivää. Tänään tuossa edellisellä videolla puhuttiin tuosta, että kokeillaan tätä Russenhopsin riisikeitintä ja tehdään siinä vähän vihanneksia kanssa samalla. Siinä on tuommoinen erikseen tuommoinen vihanneskori. Nyt me tehdään sitten silleen, kun mulla on tässä tämmöisessä isossa pönikässä tätä pitkäjyvästä riisiä, niin tehdään silleen, että pistetään nyt tänne sitten riisikeittimeen yksi, kaksi, kolme, neljä desilitraa. Tää on kyllä kätevä tää. Temusta tilasin silloin aikaisemmin kesän alkupuolella, niin ollut kyllä todella hyvä. Sitten mulla on kanssa tässä puurot kanssa tässä samanlaisessa kipossa, niin pysyy mun mielestä paljon paremmassa kunnossa noin. Nyt tähän me sitten pistetään yksi, kaksi ja kahdeksan. Elikkä nyt me annetaan sitten meidän riisin tuossa liota hetken täällä vedessä, niin lähtee noi epäpuhtaudet riisistä pois, niin puolisen tuntia sit huuhdellaan. Ja tästä tuli mukana tämmönen kauha kans. Sitten on tää vihanneskori. Ja sit siinä oli tämmönen mitta vielä mukana, desimitta. 49 euroa Elisalta. Elikkä 49 euroa Elisalta, ja sit kannattaa se tehdä Elisalle kanssa, että toi kilpailuttaa ton välillä ton liittymän, niin saa noita lahjakortteja sitten. Nyt se tapahtuu silleen, että pistätte tonne Elisalle, jos olette vaikka Elisa-asiakas, niin haet vaikka DNAn kaupan verkkosivuilta uuden liittymän ja tilaat sen liittymän, niin sieltä sitten muutaman päivän sisään sitten Elisa ottaa yhteyttä ja haluaa tehdä uutta sopimusta, kun ei halua asiakasta menettää ollenkaan siinä, niin sit saa siitä vaikka esimerkiksi 70 tai 100 euron lahjakortin Elisalle. Ja sit on ihan sama, että minkä, onko DNAn vai sitten ton noin Telian asiakas, niin samaa voi sit tehdä niille. Silleen mäkin tein tässä nyt, niin sit mä sain tilattu to sillä lahjakortilla to riisikeittimen ja kanaa. Kananpojan mieto chili lime kananpoja paistileike. Niin toi pistetään nyt sitten uuni, mulla on uuni lämpimässä 200 asteessa, niin tää sitten valmistetaan uunissa ja näytetään tuossa sitten. Tässä on kaksi pakettia, yhdessä paketissa oli 600 grammaa, niin tässä on kilo 200 paistinleikettä, niin pistetään se kohta uuniin ja sit jatketaan. No niin, pistetään nämä paistinleikkeet nyt tonne uuniin ja hetken päästä vähän sekoitetaan ja jatketaan. Huuhdellaan nyt vähän tota
Nämä on nyt ollut se puoli tuntia tässä. Niin vähän uuhdellaan niitä käy tälleen kätevästi. Nyt meillä on noin vedet siellä ja sitten pistetään vaan kori tonne. Siellä on meidän kori ja sitten pistetään vähän vihanneksia. Noin. Kansi päälle, omaiset on nähnyt. Sitten toi pistettiin virta päälle. Niin sit vaan napsautetaan tosta, niin menee toi tolle päälle. Niin siinä ne sitten kypsyy ja sestään napsauttaa ton pois päältä ja menee tohon miedommalle lämmölle. Niin sit annetaan olla se 10-15 minuuttia vielä siinä. No niin. Nyt on toi käänneonty ja väänneonty noita kanoja, niin tässä olisi sitten valkosipulia, pari semmoista isoa ja sitten tuoretta basilikaa ja kaksi isoa sipulia. Nyt pistetään ne tänne kaikki joukkoon. Sitten mulla on tämmönen kuupin tomaattimurskaa, chili, pistetään tätä vähän joukkoon. Sitten mä oon yleensä tähän vielä, kun mä oon kaatanut ton tonne, niin pistänyt puolikkaan veden vielä tuohon joukkoon. Toinen purkki tätä samaa. Niin ja sit sekoitetaan tämä tänne. About tunnin vielä tuolla uunissa, niin pistetään takaisin. Sinne. Ja 200 lämpöä. No niin, täälläkin tapahtuu jo aika paljon. Täällä kovaa vauhtia kiehuu. Kyllä se siitä kypsyy sitten. Toi on todella hyvä ollut toi Rosenhopsi riisikeitinät. En oo enää keittänyt missään muussa riisiä kuin tossa. Tosiaan sitä ei tarvi kuin se yhden kerran, kun sä pistät ne riisit ja vedet sinne ja tietenkin huuhtelun jälkeen, niin vaan kerran sekoittaa hyviä. Sitten antaa mennä vähän suolaa joukkoon. Ja no niin, nyt se vaihto sitten se tuohon just äsken napsahti, niin nyt se annetaan olla vielä se 10 minuuttia tossa noin. Ja annetaan vähän aikaa vielä vetäytyy ja tolleen. Niin. Mä otin nyt noi vihannekset jo tähän näin syrjään. Ja ne on ihan hyviä jo. Taas vähän sekoitteluhommia. En ole tosiaan itsekään tehnyt tämmöstä ennen. Toi mun kokkaustyyli on vähän tämmönen kokeileva. Oho. Sitten takaisin uuniin. No niin, tässä on nämä meidän riisit, niin nyt lisätään suolaa tonne. Oho. Millään malttaisi. Voi vitsi, just täydellisiä. Annetaan olla tuolla kannealla ja sammutetaan tosta laite, ettei se pidä sitä enää silleen lämpimänä. Oi.
Oi. Kyllä näyttää, mutta... Ihan älyttömän hyvä. Kyllä. Kyllä on muuten sitten hyvän näköistä ja sitten on se tuoksu, mikä lähtee näistä, niin ihan mahtava. Mutta ei mitään, hei, nyt lähdetään maistelemaan ja nähdään seuraavaksi tuolla ruokapöydässä. No niin, moro. Nyt ollaan täällä mun ruokapöydässä ja kyllä niin kuin, jos pystyis kuvailemaan tän tuoksun, mikä tästä lähtee, niin se on ihan vallan mainio ja pistäkää hei ihmeessä sit testi itsekin ja maistetaan vähän. Mä pistin tohon vihanneksien päälle vähän tota soijakastiketta kanssa ja maistetaan sen sitten tätä riisiä ja kastiketta. Kyllä on muuten sit hyvä. Hiukan on semmonen, ei nyt tuliseksi voi sanoa, mut hiukan jotain pientä maistuu. Maistetaan taas tätä kanaa. Joo. Aivan mahtavaa vähän tota vihannesta päälle. Tähän kun, jos haluaa potkua lisää, niin vähän jotain poppamiehen hapaneerhoa tai jotain tämmöistä joukkoa vielä, niin avot. Vähän tuo Fire Demoni vähän poppamiehen. Ei nyt mitenkään älyttömästi lyö tätä tuohon. Silleen, että se huomaa. Lämmin tässä. Noin. No, nyt löytyy potku. Oh. Nyt on kyllä oma makuun vielä parempi, kun sai vähän enemmän tulisuutta. Tääkin vasta sopivaa. Melkein tuli hikka. Sodastreamilla vähän vissyä. Oi, mutta on hyvä.
Kannattaa muuten ihan ihmeessä sitten. Oikeesti suosittelen, että testaatte. Kyseistä kanaa ostanut Lidlistä. Olisiko ollut joku 5 euroa paketti? Jos nyt oikein muista, en mä ainakaan paljon valehtele. Ja muistakaa kilpailuttaa operaattorit. Noin. Kyllä. On oikein hyvä. Mutta ei mitään hei. Kyllä tää sen verran tuntuu tuolla, että pistää vähän niiskuttaa. Sitten on tämmönen, mitä mä ajattelin seuraavaksi tehdä videolle, niin kanan paistileike Spicy Southwesti 900 grammaa tässä, niin tää on joku muistakseni 8 euron paikkeilla, 8-9 euron. Kannattaa, tai vielä en voi sanoa, että kannattaa ostaa, mutta kokeillaan tätä ensin, niin sit mä suosittelen. Sen jälkeen vasta. Muutenkin alkanut itse tekemään enemmän tän tyylistä sapuskaa nyt tässä viime aikoina, kun loma on tapalata huomenna töihin ja tolleen, niin pitää saada sit vähän terveellisyyttä tohon ruokaan, niin kiloja pois, mitä loma aiheutti. Mulle tuli loma-aikana, mitäs mulle tuli, 8-9 kiloa lisää painoa, niin nyt on sitten tästä päivästä lähtien niin vähän laihdutuskuurilla. Mullahan on aika paljon noita kyllä semmosia niin epäterveellisiä ruokia kans, mitä mä oon tehnyt, mutta ajattelin, että nyt välillä tehdään jotain terveellistäkin ja hyvää. Hyvää ruokaa, niin. Mut ei mitään, näihin kuvia tunnelmiin. Se on moro!